mitä elämä olisi ilman, jos mitä elämä olisi, jos ei viina virtaisi ja laulu soisi. Miettikää sitä. Kyllä, eihän se olisi, jos kyllä viinaa tässä maailmassa tarvitaan. Se on tähän maailmaan tullut. Ei viina ole tähän maailmaan, ei viina ja kalja tähän maailmaan ole itsestään tullut. Se on luotu tähän maailmaan ja se on luotu pysyväksi tähän maailmaan, niin ei sitä saada kitkemällä pois.